Morjesta, moi vaan. Me käytiin Eliaksen kanssa vähän testailemassa näitä Discmanian uusia MD3. Mitäs Elias, mitäs sun käteen tää sopi? No, mä olin odottanut tätä uutta MD3 aika pitkään, koska MD3 ei ollut saanut kaupoista pitkään aikaan. Niin sit mulla oli korkeat odotukset, että tää olisi tämmönen hyvä MD3. Ja mä olin todellakin positiivisesti yllättynyt sen puolesta, että tää muovi ensinnäkin tää on tosi hyvän tuntusta käteen. Ja ei pelkästään tuntumaltaan, vaan tää tuntuu myös tosi kestävältä tää muovi. Et vaikka viskottiin tuolla Fordin radalla, osu välillä puihin, niin ei silti oikeastaan mitään kulutuksen jälkiä näissä kiekoissa. Et se on ainakin iso plussa tässä muovissa. Tää muovi on aika kaunista sillä. No nää ainakin näkyy, jos nää meneekin puskaan, kun nää on tämmösiä neonkirkkaita. Jep, kyllä ehdottomasti. Eikö nääkin ole tehty siellä Ruotsin tehtaalla? Joo, näähän on tehty siellä Discmanian uudella tehtaalla Ruotsissa ja siksi mä ainakin itse odotin näitä just tosi paljon, että niinku nää on Discmanian itse tekemiä, ei ole Innovan tekemiä, että oisko nää sit oikeesti niinku hyviä vai ei. Joo. Ja yllätyin positiivisesti, koska nää on lähes identtisiä siihen, kuin mitä MD3 oli Innovan tekeminä. Mehän huomattiin, kun me heitettiin, että näillä olisi vähän eri lailla toi stokkistämppinen ja tää proto, missä oli pieni ero. Tää proto oli vähän alivakaampi, eikö se niin mennyt? Joo, siis tää proto... Tai suorempi niin sanotusti. Kyllä, suorempi just. Et tää proto oli semmonen, että esimerkiksi kun itse heitin kovaa, niin tätä saattoi heittää pieneen hysseen tai flättinä, ja se vaan piti sen kulman, eikä lopussa feidannut oikeastaan vasemmalle ollenkaan. Mut sit verrattuna tähän tuotantorunin MD3, niin tää oli selkeästi niinku ylivakaampi. Että tän pystyi heittämään kovaa, jopa flättinä, ja se lopussa aina feidas vasemmalle ihan kunnolla. Et mä kuvittelen, että tää on tuulisissa keleissä ja hyssäheitoissa varsinkin tosi hyvä. Ja tämmöstä mä oon itse asiassa odottanut pitkään, koska mulla itellä on ollut ylivakaat midarit vähän hakuses välillä. Mut musta tuntuu, että tää vois korvaa sen paikan mun bagissa aika hyvin. Millishän heitti tuolla meidän kanssa myös, se tykkäsi tästä forella. Itse en paljon heitä foreja, paitsi jotain tosi vakaita midareita, mutta Millis tykkäs forella kanssa tämän kanssa? Heitit sä forella tätä? Joo, itse asiassa Millis heitti tosi nättejä foreja täällä ja itekin kokeilin pari kertaa, niin tää lähti jopa yllättävän puhtaasti kädestä. Lento oli semmonen, että voi aika kevyesti heittää ja menee suoraan ja lopussa feidaa vähän oikealle. Et semmosiin suoriin foreheittoihin kyllä voisi itse jopa käyttää. Nämä on myös sen verran matalaa profiilisia, että foreheittäminen ei ole oikeastaan kuitenkaan niinku vaikeeta, vaikka midarilla yleensä on tosi vaikea heittää forea puhtaasti. Näillä se onnistui niinku yllättävänkin hyvin. Mä sanoin Eliakselle tossa, kun heiteltiin, että jos niinku yhden midarin saisi ottaa vaan bagiin, niin se olisi kyllä tää. Itse asiassa olisi varmaan näistä kahdesta toi versio. Ja sit siitä kun se lähtisi vähän vielä kulumaan, niin sit tulisi aika samannäköinen kuin tästä varmaan. Jep, mä just veikkaan, koska tämähän on uutena just ylivakaa. Että heittää flättinä, niin se feidaa varmasti loppuun. Mut mä kuvittelen, että sit kun tää alkaa kulumaan, niin tässä on tosi hienoja erilaisia linjoja. Että tää luultavasti aluksi kuluu myös suoraksi ja lopulta alivakaaksi. Ja varsinkin tällä kestävällä muovilla tää kiekko tulee pysyä bagissa tosi pitkään, koska se muuttuu hitaasti ja säilyttää sen vakauden luultavasti pitkään. Mut sit kun kuluu tarpeeksi, niin täällä saa varmasti hyviä myös suoria ja ylikääntäviä heittoja. Joo. Tuleeko sulla mitään muuta mieleen tästä näin sanottavaa vai lähdetäänkö testaa drivereita niin sanotusti? No, eipä tässä oikeastaan. Itellä varmaan tää yksilö jopa saattaa mennä bagiin ylivakaan niinku suoran, mut kumminkin lopussa ylivakaan midarin paikalle. Mulla on ollut vähän hakusessa just sen tyyppinen midari, että pystyy heittämään kovaa ja flättinä, mut silti lopussa feidaa vähän. Ja tää luultavasti tulee täyttää sen paikan erittäin hyvin. Kiitos kun katsoitte videon ja me lähdetään nyt testaamaan vähän drivereita ja katsellaan millainen video sieltä seuraavalla kerralla tulee. Jes, moro! Morjes! Kulvon FD3 toimi. Voi pojat, oli muuten ensimmäinen holari Disc Golf Finlandin Pro Tour -videolla. Oliko?
No ainakin, niin on minun selostamana ainakin. Joo. Tää oli aivan huikea, mahtava heitto. Kyllä. Joo, kyllä se on vaan Arttu niin, että ne... Se on se, upsi on ne kaikkeen aikojen paras ja hienoin heitto. On se. Oho. Se on semmonen, tiedätkö, niinku miesmäinen heitto. Muut on vähän tommosia poikia. Se on varmaan ainoa heitto, minkä Seppo näkyy hyväksi.